Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Evlisti julkaistiin just uusi laaja raportti ja se voi käydä lukaisemassa tuolta inderes.fi:stä. Ja me käydäänkin Evlien sijoituskohteena läpi yhdessä analyytikko Sauli Vilenin kanssa. Evlissä on nyt tapahtunut monenmoista tänä vuonna. Eli tosiaan Evli irtautui tuossa keväällä pankkiliiketoiminnasta ja sen jälkeen yhtiö ilmoitti sitten fuusiosta EAB:n kanssa. Niin minkälainen on nyt sitten tämä varainhoitoliiketoimintaan keskittyvä Evli? No vaikka tässä on tapahtunut näitä muutoksia, niin ei se itse asiassa Evli ole juuri mihinkään muuttunut. Evli on ollut täysiverinen varainhoitaja, se on sitä edelleen. Pankkiliiketoiminta oli enemmänkin riippakivestä eroon pääseminen ja mikä vapauttaa yhtiöltä pääomia. Ja EAB:n ostamisen on käytännössä, vaikka se on fuusio, niin todellisuudessa se on osto, koska Evli omistaa siitä uudesta kokonaisuudesta 91%. Ja se on osana vaan varainhoidon kasvupolkua. Eli siinä mielessä ei se yhtiö niin kuin mun silmiin ole oikeastaan miksikään muuttunut. Se on Suomen johtavia varainhoitotaloja, keskittyy ennen kaikkea niin kuin instituutioihin ja varakkaisiin yksityishenkilöihin. Yhtiön palvelutarjonta on tosi laaja. Näistä meidän seuraavista yhtiöistä niin yhtiön palvelutarjonta on yksi ehdottomasti laajimpia, kun monella muulla talolla voi olla tosi tiukka fokus johonkin yhteen asiaan. Evlin palvelu ja tuotetarjonta on kyllä tosi laaja. Luonnollisesti, kun sä oot keskittynyt instituutioihin jo tonne, niin palvelutaso on heillä tosi korkea, niin kuin tuossa pitääkin olla. Ja toi on oikeastaan siis Suomeen keskittynyt, jos miettii maantieteellisesti vielä Suomeen pääosin keskittynyt, ja sitten heillä on myös ihan, heillä on varsin hyvin onnistunut KV-myynti, eli he on saanut niin kansainvälisiltä markkinoilta heidän Suomessa hoidettuihin rahastoihin, he on saanut niin ihan hyvinkin pääomaa. Ja sitten totta kai niin tuo varainhoito on se ydinliiketoiminta, ja sitten se on pienempi segmentti, missä on sitten niin investointipankkia, ja sitten siellä on tämmöistä palkitsemisliiketoimintaa, mitkä on siis, mutta ne on tässä kokonaisuudessa ja Evlin arvossa niin aika pieni osa, vaikka ne ihan mallikkaita liiketoimintoja onkin. No nyt kun päästiin, niin kuin sä sanoitkin, tästä riippakivestä eroon tästä pankkiliiketoiminnasta, eli se ei ole tosiaan rasitteena näihin, niin missä on nyt sitten yhtiön panokset jatkossa, ja ehkä jos miettii, että minkälaiset kasvunäkymät Evlillä on? No siis eihän toista strategiahan ei sinänsä yhtiöllä ole muuttunut mihinkään, mutta jos mietitään ekana, niin kuin, eli sä haluat kasvaa varainhoidossa, se on niin kuin se iso kuva ja haluaa kasvaa ihan merkittävästikin, niin tämähän on kasvumarkkina edelleen, sitä ollaan toitotettu pitkään ja se aika laajasti jaetaan markkinaan se konsensus, että varainhoito on monellakin tapaa Suomessa kasvualla, mutta siis meillä syntyy kuitenkin koko ajan uutta pääomaa ja yhä isompi osa pääomasta siirtyy ammattimaisen varainhoidon piiriin käytännössä, niin se on ihan varainhoidon kasvuala. Ja sen sitten mistä yhtiöstä hakee sitä kasvua, niin haetaan totta kai Suomesta kasvua, mutta heillä on Suomessa varsinkin siihen niin kuin ydinasiakassegmentissä heidän markkinaosuus on kyllä jo tosi vahva. Et siinä mielessä Suomessa ei mitään niin kuin ihan räjähdysmäistä kasvua ole syytä odottaa niin kuin uusmyynnin kautta. Totta kai, jos markkina nyt menee oikein kovaa ylös, niin sehän kasvattaa sun hallinnon varallisuutta. Jos on niitä niin kuin uusmyyntin näkökulmasta, niin Suomessa voidaan jatkaa niin kuin tasasta kasvua ja sitten EAB:n kautta toki saadaan niin kuin semmoinen pieni tasokorjaus Suomen niin kuin hallinnoitaviin varoihin ja toisaalta myös saadaan uutta asiakaskuntaa, mitä Evlille ei aikaisemmin ollut juurikaan. Evli on tosi fokusoitunut ollut niin kuin pääkaupunkiseutu Turku-akselille, nyt saadaan EAB:n kautta sitten vähän niin, myös maakunnat haltuun osittain, niin se tarjoaa toki vähän uutta kasvualustaa sinne. Mutta Suomen kasvu on oma juttusa. Sitten tämä kansainvälisen myynnin kiihdyttäminen entisestään, eli laajennutaan uusiin maihin. Yhtiöhän menee tämmöisellä agenttimallilla, eli sulla on jälleenmyyjiä eri maissa. Se on aika kustannustehokas tapa, ei tarvitse omia konttoreita, ei tarvitse omia henkilökuntaa sinne, ei tarvitse lähteä ihan tyhjästä, kun sulla on paikalliset ihmiset, jotka tietää, ketkä niin kuin ottaa myyntisurahastoja ja käy kauppaamassa sitten siellä paikallisille tahoille, instituutille totta kai, käytännössä pääosin. Ja laajennetaan sitä peittoa ja tuodaan uusia tuotteita sinne. Tuossahan on äärimmäisen tärkeää, että sä myyt vaan niitä sun ihan keihäänkärki, ihan parhaita tuotteita. Tonne on turha lähteä semmoista 8+ rahastoa viemään, vaan se pitää olla niitä ihan sun kärkituotteita. Ja mahdollisesti sitten myös pääomarahastot voisi jossain vaiheessa olla siellä ihan kiinnostava mahdollisuus. Ja sitten se kolmas kasvu, mitä alustinkin, niin pääomarahastot totta kai. Pääomarahastoliiketoiminta, yhtiö lähti siihen aikanaan tosi myöhässä, mutta sitten kun sinne lähdettiin, niin yhtiö on saanut tosi yllättävänkin nopeasti varsin laajan tuotepaletin alle, itse asiassa oikeinkin laajan, se alkaa kattaa melkeinpä kaikki keskeiset segmentit.
Ja tota, se, sitä tullaan edelleen, siis sinne totta kai jo, siis valtava tarve edelleen asiakkailla löytää niin kuin myös vaihtoehtoisia tuotteita ja tuottoja, ja niitä tota, niiden myynti totta kai rahastojen koot kasvaa ja, tota, uusia tuotteita tuodaan, niin noista kolmesta yhtiön strategia koostuu, ja jos näissä onnistutaan, niin liikevaihto kasvaa, kunhan markkina sit antaa myöten niin sanotusti, ja tämä bisnes on superskaalautuvaa. Eli jos tuo liikevaihto kasvaa, jos näissä onnistutaan, niin ei huolta, että tuleeko tulos perässä, kyllä se tulee tässä bisneksessä. Se on se, mitä tarvii vähiten jännittää. No jos kelataan muutama vuosi taaksepäin, niin tällähän toimialalla on ollut todella huikeat vuodet takana. Mutta nyt kuitenkin markkinatilanne on tosi haastava ja sitten taas talouskehitys on heikkoa. Niin miten tämä on näkynyt nyt tämän toimialan yhtiössä? No onhan tämä siis, tämä on muistutus, tämä on syklinen toimiala. Et joo, pääosin pörssissä ja päivämarkkinaa paistaa aurinko, mutta aina välillä ei paista ja silloin kun ei paista, niin tämä skaalautuma kulurakenne, mistä puhuin, niin se toimii aika rumasti toiseen suuntaan. Ja tota, jos miettii, mistä se nyt se, miten se markkinanlasku vaikuttaa negatiivisesti, niin ekanakin se supistaa sun hallinnoitavia varoja, kun asiakassalkut sulaa siellä päivämarkkinan mukana. Tämä totta kai niin kuin laskee sitä massaa, mistä saadaan palkkioita. Toisaalta asiakkaan uusmyynti on vaikeampaa, kun sentimentti on heikko, niin asiakkaat oikein haluaa ostaa. Ja sitten Aumin tämä niin kuin, ja, miksi, eli tämä Aumin jako heikkenee, eli se isoin lasku yleensä tulee osakkeisiin, missä se palkkiotaso on parempi. Ja sitten toisaalta asiakkaat tuppaa markkinalaskuisesti myymään osakkeita ja ostaa turvallisempia korkoja, mikä nyt toki tässä laskussa nyt erityisemmin on ollut kovin hyvä idea, eikä nyt varsinaisesti ole toiminutkaan, eikä se on mennyt noin, mutta normaalista ajatusmalli on tämä kuitenkin, että se paremmin tuottava massa ottaa enemmän hittiä. Ja sitten tuottosinnoiset palkkiot, totta kai, kun menee hyvin, niin nämä, kyllä tämä toimiala osaa omansa ottaa sieltä myös tuottosinnoisten palkkioiden muodossa, ja kun kaikki omaisuusarvot tulee alas, niin tota, aika harva omaisuuserä sitten tuottaa tuottosinnoisia palkkioita. Että nämä, kun kaikki tulee alas, niin se on selvää, että liikevaihto, etumerkki on miinuksella, kysymys on lähinnä, tota, miten, monta, kuinka rumat numerot siinä on, ja se valuu sitten sinne viivan alle tota, varsin tehokkaasti. Evli on totta kai, Evli kärsii tästä, koska Evli on perinteinen varainhoitaja kuitenkin pääosin. Evli on kuitenkin edelleen kaikesta huolimatta niin perinteisessä, vaikka se pääomarahastot on hyvin kasvanut siellä, niin se perinteinen on kuitenkin se ylivoimaisesti isoin osa sitä kokonaisuutta. No niin kuin sä just totesitkin, niin nimenomaan kun Evli on tämä perinteinen varainhoitaja, niin tosiaan on herkemmin näihin verkkoihin nähden ainakin tällaiselle markkinatilanteelle. Niin miten Evli nyt onnistuu taklaan nämä haasteet, kun ottaa huomioon just tämän hintapaineen ja kohonneiden osuuden nostuottosidonnaisissa? Niin, no siis kyllähän se markkinalasku, kyllähän se iskee Evliin, niin kuin sanoin, kahta sanaa, ne tuottikset tosiaan viime vuonna. Se on ehkä hyvä pistää kontekstit, että yhtiöllä viime vuosi oli ihan jopa liian hyvä, voisi sanoa. Siis kaikki meni aivan nappiin, ja siellä tuli niin kuin jopa yksittäiset rahastot, missä on aika houkuttelevat tuottosidonnaiset komponentit, niitä tuli niin kuin ihan satumaisia tuottosidonnaisia, semmoisia, mitä ei välttämättä siis liekö tulee enää ikinä, että osuu noin hyvin sattuu osumaan, vaan tuommoisia sijoitusvuosia ei tule kovin usein. Siis, niin, se viime vuoden tulos oli ihan älyttömän hyvä, eli siinä, vaikka se tuloksen lasku on sieltä aika brutaalin näköistä, niin se tietyllä tavalla pitää pistää konteksti se viime vuosi. Mutta ei siis, kyllähän tänä vuonna tuottikset tulee alas ja hallinnointipalkkiot niin kuin on paineessa. Kyllä tämä koko, siis se, millä Evli tätä voi taklata, niin pääomarahastoja kasvatetaan koko ajan. Niiden myynti vetää edelleen käsittääkseni ihan ok. Eli sehän tuo sitä niin kuin pohjaa sinne jossain määrin. Mutta on se selvää, että Evlille tämä tulee läpi. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Evli on herkkä markkinaliikkeelle. Se, mitä ehkä tuohon mainitsit hintapaineen, niin se on asia, mistä mä Evlin suhteen on hyvin, hyvin vähän huolissani. Yhtiön hintataso on säilynyt tosi pitkään nykyisellään. Perustuu ihan siihen, että yhtiön hintataso on aina ollut ihan äärimmäisen kilpailukykyinen. Yhtiön niin kuin hintakilpailukyky on ihan kaupungin parhaita, niin kuin, jos ei niin kuin paras, mutta eihän siellä. Eli yhtiö on aina ollut tässä perinteisenä varainhoitajana ja instituutin varainhoitajana, niin se hintatasohan on poljettu siellä jo aikoi sitten, ja Evli on myös ollut jossain määrin hintavetoinen peluri siellä, kun heillä on se iso massa. Heillä on niin iso massa, niin se on myös ollut ihan oikea strategia, siinä ei ole mitään. Niin siinä mielessä se, että se hintapaine ei ole heille millään tavalla ongelma, on yksi harvoista taloista, kelle aina välillä johdolta just kysellyt, että eikö teidän niin pitäisi enemmänkin niin aggressiivisemmin hakea tuottosinnoisia palkkioita uusiin tuotteisiin, eikö teillä olisi enemmän hinnoitteluvoimaa, koska se hintataso on niin älyttömän hyvä heillä. Mutta markkinatilanne on se, mihin se toki lyhyellä aikavälillä tiivistyy.
No nyt tuosta pankkiliiketoiminnasta luopuin sen jälkeen, niin Evelillähän on todella kovassa kunnossa tase. Niin voidaanko yhtiöltä nyt sitten odottaa tulevien vuosien aikana just massiivisia osinkoja vai mikä on tilanne? Niin siis nyt kun se pankkitoiminta vihdoin saatiin veke sieltä ja nyt paljastui, mitä sitä pääomaa on, niin onhan sitä vuosien saatossa sinne jäänyt, niin kun sitä sinne pankkiin on pitänyt sinne Molokinkin tai lapioida sitä pääomaa, niin sitä olikin aika paljon siellä. Ja yhtiöistä pääomaa tarvi mihinkään. Pitää muistaa, että tuo fuusiokin sehän tehdään fuusiona, eli siinä, niin kuin, siinä ei liiku käteistä niin kuin Eveliltä sinne päin. Ja yhtiöhän, Evelihän on siis semmoinen, Eveli on tosi konservatiivinen riskinotossaan ja tarkoittaa myös taseelta niin kuin vakavaraisuutta. Eli Evelit ei kannata odottaa, että se ajaa taseessa semmoiseen niin kuin ihan veitsenterällä ja siis silleen, että vakavaraisuus nippanappa yli minimirajan tai muuta, vaan Eveli haluaa jättää niin kuin reilut bufferit sinne. Ei taida sitä olla missään niin kuin suoraan printannut, mutta se nyt on päivän selvää tässä oman seurantahistorian aikana tullut, että yhtiö haluaa ajaa sitä niin. Se on ihan, siis se on ihan ymmärrettävä, siinä ei mitään. Mutta sen takia, että sitä tasetta ei vedetä tyhjäksi, mutta kyllä siellä se tase on tehoton, jos se tohon kuntoon jäisi. Se on tosi tehoton, ja ne on itsekin sanonut, että en halua sitä jotenkin pitää tehottomana. Eli no, joko osinkoja tai yritysjärjestelijä ottaa huomioon, että EABin fuusio on nyt ja sen sulattelu vie aikaa, niin kyllä sieltä ainakin osa tullaan palauttaa vekeen. Me otetaan nyt, meidän oletus on se, että ne jakaa 3 vuodessa sen. Ja ensimmäinen osa tulee ensi keväänä vasta. Koska tämä EABin fuusio aikana sä et edes saa jakaa. Ja sen jälkeen, kun loppuvuonna sulla on se integraatiojumppa ja se, niin sä et silloin heti halua jakaa sitä. Mä oletan, että sä haluat ensin nähdä, miten se integraatio menee ja näin. Sitten onkin jo alkuvuosi, niin se on ihan sama jakaa sitten silloin keväällä. Eli silloin tuli seka osa ja sitten 2 seuraavana vuonna niin kun erät lisää. Toki ne on siis käytännössä tämä nojaa siihen, että jos yhtiö ei käytä sitä yrityskauppoihin, niin mun mielestä toi on ainoa polku sitten. Jos toisaalta löytyy jotain ostettavaa, niin mihin ei käytä samaa osaketta, niin sitten teoriassa sitä voi olla, että sitä ei jaettaisi. Mutta kyllä toi meidän peruslaitos jakaa ton ja kysyt vuolaasta osinkoverosta, niin kyllä tuohon päälle jaetaan sitten kaikki muu, mitä jaetaan käytännössä koko tulos pihalle, koska yhtiö ei sitä pääomaa tarvitse, koska se on niin hurjan hyvässä kunnossa. Et siinä mielessä se osinkovirta on kyllä lähivuosien osalta tosi, tosi vuolas. Mutta toki sen pitää myös, että tulokseen nojaava osinko on riippuvainen markkinasta, koska se Evelin tulos on riippuvainen markkinasta osittain. No tuosta EAB-fuusiosta, joka tosiaan tuli kyllä meille todella isona yllätyksenä, niin tuo järjestely tosiaan olisi tarkoitus saada maaliin tuossa lokakuussa, eli se tulee olemaan iso osa tietysti Evelin loppuvuotta. Tätä EAB-fuusiota meidän ennusteet ei tosiaankaan sisällä vielä ei nyt, vielä. Kun se fuusio ei sitten ole vielä maalissa, mutta yhtiöllä tosiaan, niin kuin sanoitkin, niin on varmasti fokus nyt loppuvuonna sitten siinä integraatiossa. Mutta mitä muuta voidaan odottaa loppuvuodelta ja ylipäätään lähitulevaisuudessa Evililtä? Jos me mietitään tulosennusteita, niin kyllähän meillä taas tulosennusteet laski jonkin verran. Markkina on vaikea ja yhtiöltä tuli taas suht isot lunastukset tuossa toukokuussa, että yhtiön alkuvuosi ei ole mennyt absoluuttisesti hyvin johtuen markkinasta, mutta ei ole mennyt myöskään suhteellisesti hyvin. Että on yhtiö niin kuin ei vetänyt silleen kuin olisi varmasti toivoneet. Ja siis yhtiö tekee tänä vuonna ihan ok tuloksen. Pitää muistaa, että se viime vuoden pudotus on tosi brutaali, mutta kun se viime vuosi oli liian hyvä. Niin jos katsotaan vähänkin pidempään perspektiin, niin tämän vuoden absoluuttinen tulos on ihan fine. Mutta se ei ole tietenkään lähelläkään sitä, mitä tuo kone pystyisi tekemään paremmassa markkinassa. Tämä on semmoinen heikomman markkinan tulos. Ensi vuoden tulos riippuu 2 tekijästä. EAB-integraation onnistumisesta ja markkinasta. Markkina on mun mielestä sinänsä tärkeämpi, koska se EAB-integraation, se tulosvaikutus, todennäköisesti isompi, se koko fuusion onnistuminen, me mitataan vasta pidemmässä pelissä, se on se Evelin kyky saada sitä siellä olevaa hallintoa varallisuutta tuottava niin kuin parempaan käyttöön, niin sanot jatkojalostaa sitä, kasvattaa niin asiakkaiden niin kuin osuutta niin sijoitussalkusta, näin se vie aikaa, se ei tapahdu kvartaalista edes vuodessa, mutta CAB tuo pienen tulosboostin totta kai niin kuin saneerauksen ja synergioiden kautta ensi vuonna, mutta sitten se markkina on se isoin kysymys ensi vuodelle. Et sehän tämän sektorin yhtiössä on vähän tavallaan aika ärsyttävääkin, että kun se ottaa niin paljon näkemystä tuosta markkinasta, koska niin kuin tavallisissa yhtiössä sun ei ole niin pakko ottaa, mutta kun tässä tavallaan niin se niiden business nojaa siihen markkinaan, niin sun on sen takia pakko ottaa sitä. Niin jos se markkina elpyy ensi vuonna, niin kuin se nyt enemmistön vuosista markkina kuitenkin tuottaa ihan hyvin, niin jos se olisi semmoinen vuosi, normaali vuosi ensi vuonna, niin silloin,
se yhtiö palaa takaisin tuloskasvuun ensi vuodesta. Se niin menee useampi vuosi, että pääsee takaisin siihen 2-1 tasolle, koska se oli niin hurja hyvä. Mutta niin kuin siis silleen, että toi on se oikeastaan se tulosnäkymä. Eli sitten niin ollaan taas, ja siitä, että kun se markkina antaa myöten, niin me ei olla huolissaan Evelyn kyvystä tehdä tuloskasvua. Yhtiön strategiset valinnat on pääsääntöisesti oikeita. Yhtiö on oikeinkin mallikkaasti johdettu mun mielestä. Siellä on tehty, niin kuin tehdään oikeita juttuja. Heidän positio tuossa markkinassa on tosi hyvä. Siitä mä en ole niin kuin huolissa, että yhtiö ei toimittaisi, jos se markkina sen suo, mutta toki näille markkinavoimille, niin yhtiö ei itse sitten voi mitään, jos markkina on tosi heikko. No Evelyltä saatiin kuitenkin tosi hyvä Q1-tulos, tai ainakin yllättävän hyvä, niin sen myötä tosiaan me hypättiin takaisin Evelyn kyytiin tuon lisäsuosituksella, mutta mikä on nyt tilanne, mikä meidän suositus ja miltä se arvostus tuntuu? No meillähän ennusteet taas laski pikkusen, ja sitten me otettiin myös osinkoennusteita, me tosiaan otettiin pikkusen varovaisemmaksi, kun tuossa katsottiin vielä tarkemmin noita pääomapuskurien tarpeita ja näin, niin pikkusen vedettiin sitä alas. Niin kokonaisuutena niin se arvostus alkaa, se on sen meidän suosituskään jälkeen, niin se kurssi on niin kuin reilu 10% tullut ylös. Ja sen jälkeen on tullut erittäin heikko myyntiraportti, ennusteet on pikkusen laskenut, niin ei nähty tarvetta tai perusteita tehdä muutoksia tavoitehintaan, joten hypätään takaisin niin kuin katsomun puolelle vähennesuosituksella. Tuo arvostus on meidän mielestä, se on lyhyellä aikavälillä neutraali. Siinä ei ole lyhyellä aikavälillä vaikea nähdä nousuvaraa. Se on mielestä, ja se tuotto nojaa pitkälti siihen osinkovirtaan, minkä sä sieltä saat, mikä on toki hyvä, mutta osin alisteinen, jossain määrin alisteinen sille markkinalle. Mun mielestä niin kuin pitkässä pelissä, kun katsotaan niin kuin vuosien päähän, niin osake ei ole pahan hintainen nykyisellään. Mä uskon, että se pitkän aikavälin tuotto-odotus on nykytasolla varsin hyvä edelleen, ottaen huomioon, että se meidän luotto siihen yhtiön kykyyn luoda sitä tuloskasvua pitkällä aikavälillä aiemmin puhutuista seikoista. Siihen päälle se osinko, se on oikeinkin hyvä, mutta samaan aikaan niin se vaatii sen hitsin markkinan oikeenemisen ja sen vetoavun, niin me pidetään nyt, halutaan toistaiseksi vähän katella, mihin tuo markkina menee ja kuinka syvälle se tulos dyykkaa. Ja mistä sitten lähdetään niin kuin rakentamaan taas sitä tuloskasvua. Niin. Siis se pitkä keissi on tosi hyvä, mutta sitten lyhyellä aikavälillä mun mielestä nyt on parempi olla varovainen kuin ahne. Kiitoksia Sauli kaikista näistä kommenteista. Kannattaa käydä tosiaan lukaisemassa toi laaja raportti sieltä inderes.fi:stä. Ei muuta kuin lukekaa analyysejä, tehkää hyviä osakepoimintoja.